Kallio Puusysteemistä moro! Tervetuloa tämän videon pariin. Tänään me ollaan täällä hiukan harmaassa ja sateisella Pirkanmaalla, Orivedellä ja tällaisen komeen 100-vuotiaan pappilamiljöössä. Tuolta kohta saapuu meidän lasikuituinen uima-allas ja tällä videolla tullaan nimenomaan käsittelemään niitä asioita, mitkä pitää ottaa huomioon siinä vaiheessa, kun allasta toimitetaan, nostetaan ja niitä teknisiä juttuja, mitkä sen ympärille koostuu. Ja herkästi siinä, kun on paljon asioita, niin saattaa tulla vähän stressiäkin, että mitenkä ja kuinka. Ja tämän videon tarkoitus on nimenomaan nyt pienentää sitä stressiä sillä, että kun sä katot tämän videon, niin sä oot aika paljon viisaampi siitä, että kuinka tämä homma toimii meidän kanssa. Eikä sun tarvitse yksistään miettiä kotona, että mitenköhän ne pääsee pihaan tai mistähän ne mahtaa saada nostettua sen altaan paikalleen ja näin poispäin. Ja me ollaankin aina ajateltu, että me lähtökohtaisesti halutaan luoda kivoja, hyviä hetkiä, mukavia projekteja meidän kanssa, eikä parisuhdekriisejä tai perhekriisejä siinä, että kotona on hermo tiukalla, että on stressi siitä, että mitä hän tuli nostettua. Ja eikä me lähdetä katsomaan suoraan, että kuinka tämä homma tapahtuu, niin kaikkiaan alkaa siitä, että kun tullaan isolla autolla pihaan, niin pitää huomioida se liittymän leveys siinä. Ja ennen kaikkea myös se, että minkälaiselta tietä käännytään siihen liittymään. Ja tämähän nyt periaatteessa ei ole ongelma, jos ollaan uudisrakennusalueella taajama-alueen sisällä, koska siellä lähtökohtaisesti rakennusvalvonta määrää sen, että ne liittymäpisteet pitää olla tiettyyn levyisiä. Plus, että rakennusvaiheessa sinne on kuitenkin tultu yleensä sora-autolla tai vastaavilla autoilla. Eli siellä kyllä selvitään yleensä. Mutta sitten tahtotaan niin kuin ääripää, esimerkiksi joku mökkitontti vähän kauempana metsän keskellä. Ne tiet saattaa olla tosi pieniä, mitkä vie sinne kohteeseen. Ne liittymäpisteet voi olla vielä kapeampia siellä. Niin siinä on hyvä huomioida, että kun autolla on tosiaan 12 metriä pituutta ja tosi pitkä akseliväli, niin se, että se ei ihan kaikkialta taivu. Niin taas ensimmäinen asia, että funtsitaan se, että sinne pihaan päästään. Sitten kun ollaan päästy sieltä liittymästä sinne tontille, niin seuraavat asiat, mitkä ottaa hyvä huomioon, on rakennukset. Siellä mökkityömaalla oli ahdas liittymä, mutta yleensä siellä on aika väljää sitten niin kuin pihamaalla. Kun taas toinen ääripää on just niin tää taajama-alueet ja varsinkin uudisrakennusalueet, missä voi olla tosi ahtaitakin tontteja, niin siellä rakennusten, sanotaan talousrakennuksen ja sitten niin itse talon väli voi olla 4 metriä ja siitä kun otetaan sitten räystäslinja vielä, niin se pienenee entisestään. Ja tosiaan kun auto on 13 metriä pitkä, se on 2,5 metriä leveä ja korkeutta siellä yli 3 metriä, niin siellä voi olla tosi ahtaita välejä. Eli nämä pitää ottaa huomioon siitä, että jos me halutaan mennä nimenomaan jostakin autotallin ja talon välistä sinne takapihalle, että me oikeasti tuolla autolla sinne päästään. Seuraava asia, mikä siinä on hyvä huomioida, niin on se maapohja. Eli ajatellaan tilanne sillä lailla, että esimerkiksi uusi nätti pihalaatotus. Auto painaa melkein 20 tonnia. Niin ei me siihen pihalaatotukselle haluta tuolla autolla mennä. Sen jälkeen siellä pitää tehdä uudet laatotukset. Toinen on se, että on justiin kylvetty siisti nurmikko, mikä on vielä pehmeä, niin ei auto kanna sitä. Sehän uppoaa sinne. Eli nämä on sellaisia varteenottavia seikkoja, mitkä pitää huomioida siinä. Mutta esimerkiksi niin kun ajetaan takapihalle, niin uima-allasprojektissa kuitenkin niin tarvitaan kaivinkonetta, tarvitaan sora-autoa, niin nehän menee sinne kaivannon viereen myös, niin kyllä me yleisesti meidän autolla pystytään tulemaan sitten samaa reittiä myös sinne. Mutta siinä on niin kuin muutama sellainen hyvä seikka, mikä pitää ottaa huomioon sitten kun päästään tontille ja lähdetään kohti sitten sitä kaivantoa ja lopullista paikkaa. Sitten kun me ollaan päästy liittymästä ja talojen väleistä sinne haluttuun paikkaan, niin sitten me ruvetaan nimenomaan asemoimaan sitä autoa paikalleen. Ja asemoimisessakin on ihan sellainen hyvä huomio on se, että autossahan on noin sivujalat. Että auto itsessään 2,5 metriä pitkä, mutta noin sivujalat levittyy 2 metriä molemmille puolille. Ja se on niin, että lähtökohtaisesti olisi hyvä, että molemmat jalat saataisiin levitettyä sieltä, mutta tietysti jos on ahdas paikka, niin voidaan tehdä sillä lailla, että toinen jalka otetaan pikkasen ulos sieltä ja toinen otetaan kokonaan ulos. Eli lähinnä tässä justiin se, että ei mennä mihinkään talon reunan viereen, että saadaan pikkasen tilaa siihen. Ja samalla tulee sekin, että kun otetaan tuo nosturi paketista pois, niin se vaatii kuitenkin siinä vaiheessa pikkasen tilaa ympärille. Ja ennen kaikkea sitten se, että kun ne tukijalat tulee alas, niin siinä vaiheessa pitää nimenomaan huomioida se, että se maapinta siellä tukijalan alla on myös kantava, että ne jalat ei lähde uppoamaan sinne maahan. Sitten kun ne tukijalat on molemmat maassa siellä, niin sitten alkaa se projektin jännittävin kohta, mihin otetaan kamerakännykät esiin ja laitetaan vähän
someen postauksia tai ainakin kaverille WhatsAppiin, eli ruvetaan nostamaan sitä allasta paikalleen. Ja tää on ehkä nyt se konkreettisin juttu, mistä tulee paljon kysymyksiä, missä välillä mennään vähän vipuunkin ja näin poispäin. Eli kun ruvetaan nostamaan, niin tässä meidän nostokalustossa on käytössä tuollainen PM 23-tonninen nosturi, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että me pystytään nostamaan luonnollisesti sillä tonne 15 metriin asti, me pystytään sitten venyttämään sitä nostomatkaa vielä 20 metriin asti. Mutta 20 metrissäkin tulee se, että siellä nostopaino on aika rajallinen, eli esimerkiksi isoa allasta niin ei voida nostaa 20 metrin päähän. Toinen seikka, mikä on hyvä huomioida siinä, että kun me puhutaan näistä meidän nostoetäisyyksistä ja painoista, on se, että maksimit, kun tukialat on levitetty äärimmilleen, niin se maksiminostoetäisyys voidaan ottaa auton oikealle puolelle, auton vasemmalle puolelle tai auton taakse ja sinne koko takasektorille. Mutta sitten jos ruvetaan nosturia nimenomaan kääntämään sinne periaatteessa hyttiä ja keulaa kohti, niin siinä vaiheessa se nostomatka ja nimenomaan ne kuormat pienenee merkittävästi. Ja nyt se oleellisin, minkä tässä kiteytetään, on nimenomaan se etäisyyden laskeminen sieltä kaivannosta siihen autoon tai haluttuun nostoon tai kaavailtuun, puhutaan mieluummin kaavailusta nostopisteestä. Eli otetaan se mitta sieltä kaivannon keskeltä, mihinkä se allas on ajateltu asentaa, ja auton keskelle siihen, mihinkä on kuviteltu, että auto saadaan ajettua. Eli tästä kun me otetaan se etäisyys ja pistetään siihen toleranssia 2 metriä, niin silloin me ollaan hyvin lähellä sitä oikeaa ja toteutuvaa. Ja se miksi minä nimenomaan painotan tätä asiaa on se, että kun me lähtökohtaisesti kun Teemu tulee, niin Teemu tuo altaan ja se asentaa sen saman tien. Ja mikä tarkoittaa sitä, että maaurakoitsija periaatteessa pääsee parhaimmassa tapauksessa saman päivän aikana jatkamaan niitä maarakennushommia, ja sitä kautta pääsee terassirakentajat tekemään terassia, eli pystytään tekemään mahdollisimman sujuvasti se projekti maaliin. Mutta mitä sitten, jos se etäisyys on laskettukin väärin? Niin siinähän tulee se, että meillä on autopaikalla allasta saada nostettua. Se jää johonkin siihen kaivannon reunaan. Sitten me ruvetaan hakemaan isompaa nosturia sinne. Ja sanotaan, että nämä vuodet on opettanut sen, että aina jos pitää kiireellä saada uusi nosturi sinne paikalle, niin se ei ole mikään helppo juttu. Yleisesti se ei onnistukaan. Mitä sitä seuraa? No, asiakas ärsyyntyy, harmittuu, maaurakoitsijoita saattaa ruveta vähän ärsyttämään ja kyllä meitäkin vähän ärsyttää siinä vaiheessa. Eli ärsyttää, projekti venyy ja menee myöskin rahaa. Niin tää on hyvä huomioida. Ja se, mitä me tässä videolla nähdään, on tosiaan tämä meidän Scania, millä me lähtökohtaisesti noin 85–90% operoidaan, niin nämä koskee sitä. Ei saa ajatella siellä ruudun toisella puolella tässä vaiheessa sillä tapaa, että hetkonen hei, että siellä on nyt 16 metriä käytettävissä nosturissa. Meillä on rinnetontti, sinne ei pääse autolla millään, me halutaan allas takapihalle. No se ei ole mikään ongelma. Me ollaan nostettu parhaimmillaan 40 metriäkin altaita rinnetonteille ja muihin haastaviin paikkoihin. Mutta tämä on vaan se, että ottakaa huomioon tämä siinä vaiheessa, kun mietitään sitä kokonaisuutta, koska teidän ei tarvitse sitä murehtia siellä. Me ollaan sitä varten, että me jeesataan teitä suunnittelemaan sitä nostoa, kun te vaan muistatte meille vähän infota, että tämä nostopaikka on vähän haasteellinen. Ja totta kai meillä on niin Google Maps käytössä, mitä me pystytään siinä paljon hyödyntämään. Ja totta kai mielellään tullaan kohteeseen paikan päällekin katsomaan, jos on jotain askarruttavaa kysymystä, mutta tämä on sellainen asia, että kun nämä muistetaan, niin projektit menee sujuvasti maaliin ja aikataulullisesti ja taas pikkusen vähemmän stressiä siinä. Ja täälläkin saatiin taas allas omalle paikalleen ja me päästään sitä kohta asentamaan. Urakoitsijat pääsee huomenna heti täyttämään sitä ja projekti etenee suunnitelmallisesti ja aikataulullisesti. Ja muistakaa, että jokainen projekti on aina omanlaisensa.
Jotkut voi olla tosi helppoja, jossakin voidaan vaatia hiukan vähän enemmän ponnisteluja, mutta sitä varten me ollaan täällä, että me autetaan teitä niissä projekteissa. Eli ei muuta kuin puhelin kouraan, soita tai pistäkää sähköpostia meille, niin kyllä me autetaan ja vastaillaan teille. Kuten sanoin, niin me ruvetaan nyt asentamaan tätä allasta ja se on tänä iltana vielä asiakkaalla valmis. Mä kiitän sua, että jaksoit katsoa tämän videon ja toivottavasti me nähdään teidänkin pihoilla allasasioiden merkeissä. Kiitoksia.